Ahvenanmaan ylpeys IFK Mariehamn suoriutui E-Futisliigan ensimmäisellä kaudella erinomaisesti. Seuraavaksi parhaita paloja toiselle kaudelle yhä vahvempana lähteneiltä Nigiltä ja Artulta. Varmasti. Kyllä varmasti. En huipulla pelannut aika monta. Niin, jos ihan vaikka tuosta noin Brasilia. Kato! Mitä? Me puhuttiin Ronaldoista siinä vaiheessa, kun Ronaldo iskee 2-0 ja nyt tästä hommaa. Pele, lähteekö kaukaa hakemaan? Ei Ronaldo. Onko siellä? Ai. Huh. 3-0 taulussa ja IFK tekee tällä hetkellä aivan. Tämä on syötöillä Mbappé, eikä luovu pallosta. Fernandes, Alexander Arnold ja keskitys. Pallo! Nyt on! Hattu täyteen Cristiano Ronaldo! Kolmas maali muuten tähän kappaluun Portugalin ihmeelle ja toinen maali pääpelin kautta ja todiste siitä, että myöskin korkealla pallolla voidaan osumia tehdä. Marvinia vastaan ensimmäisillä minuuteilla ja nyt niin. Tulee sitten toinen, ei tule vielä ainakaan Carlos Alberto, pystyy pitämään pelejä jollakin tavalla kurissa pallossa. On kova. Tärkeä kavennus. Maltilla haetaan vielä se pikku chippi keskustaan ja sitten tulee Ronaldo paikalle ja Brassi painaa pallon verkon perukoille. Se näistä kolmesta joukkueesta on ainoa, joka ei yhtään pinnaa. Tänään ottaa mukaan, kun Pele leippaa sen muuten melkoisen paukun. Kato. Tämähän tietää sitten hyviä aikoja tähän ottelusarjaan. Ensimmäinen aukko on tehty ja 3 on vielä jäljellä. Komia maali, sanois seinäjokelainen, mutta meni vaan omiin vähän. Pyynen Kimiche joutuu hakemaan vielä kuitenkin uudesta aallosta ja hakee hyvin Davisin vasemmalta kaistalta. Ja nyt päästään luottaa. Hieno! Oi! Ja siellä on muuten nätti, hei. Mistä nyt on, siis nyt tässä on keskityksiä. Niki painaa koko ajan ja mitä se tapahtuu? Maaleja! Viekko on muuten käyttänyt keskityspalloja todella paljon ylipäätään tämän päivän aikana. Ja siellä on välillä ollut Ronaldo tälläkin. Älä nyt viitti. Liikka optimistinen Davis. Tikkaa pois! Mitä? Ja Pele painaa takakulmaan. IFK ei ole vielä myöty tonttiin. Kato. Valdo kattelee vähän. Hei, hetkonen. Nyt tarvii laittaa rankempaa heviä soimaan. Nyt siellä on ollut pikkukakkosen soundtrack tähän mennessä. Se oli vähän liikaa.